Sisältökalenteri on sinun markkinoinnin selkäranka tai kivijalka tai punainen lanka tai miksi ikinä haluatkaan sitä kutsua. Mutta siis ilman sisältökalenteria sinä et voi tehdä tavoitteellista ja tuloksellista markkinointia. Tervetuloa Markkinointia ilman jargonia podcastiin. Minun nimi on Meeri Karusaari ja minun intohimo on auttaa yrittäjiä lopettamaan markkinoinnin säheltäminen ja tekemään enemmän myyntiä vähemmällä vaivalla. Alun perin minut sysättiin markkinointitehtäviin ilman kunnon osaamista, ja nyt vuosien kokemuksen ja muun muassa reilusti yli 50 tuotelanseerauksen jälkeen minä haluan auttaa sinua selkeillä markkinoinnin toimintasuunnitelmilla. Jos haluat saada lisää näitä ohjeita, klikkaa osoitteeseen meerikarusaari.fi. Tervetuloa! Eli tervetuloa tälle videolle siis rakentamaan sinun markkinoinnin selkärankaa, eli sisältökalenteria. Tämähän on siis lähtökohtaisesti aika yksinkertainen asia, eli ei ole mistään rakettitieteestä kyse, ei kannata säikähtää. Ja ei kannata säikähtää myös nyt tätä esimerkkiä, mikä mulla on tässä esillä. Että jos sinusta tuntuu, että apua en pysty ikinä tuottaa noin paljon sisältöä, niin ei hätää, ei tarvi. Sinun kannattaa luoda just semmoinen sisältökalenteri, mitä sinä itse pystyt noudattaa. Ja mikä sopii sinun arkeen ja mistä sinä tiedät, että sinä oikeasti selviät siitä työmäärästä. Koska meillä kaikilla on erilaiset resurssit, mitä me voidaan käyttää siihen markkinointiin, niin kannattaa luoda semmoinen sisältökalenteri, että sinä tiedät, että sinä oikeasti pystyt tekemään ne sisällöt. Eli minä yleensä suosittelen, että aloita pikkusen vähemmästä sisällöstä ja noudata sitä sisältökalenteria jonkun aikaa ja sitten ota mukaan enemmän sisältöä. Sitten kun se aiempi kalenteri jo rullaa niin kuin sopivasti ja hyvin ja se onnistut sen tekemisessä, niin sen jälkeen se voit sitten tuoda vähän niin kuin lihaa luitten ympärille, kun sulla on siitä ekasta vähän suppeammasta sisältökalenterista jo ne hyvät onnistumisen kokemukset. Eli tosiaan omaan arkeen sopiva sisältökalenteri. Mutta käytännössähän siis sisältökalenteri tarkoittaa sitä, että sinä luot kalenterin, esimerkiksi viikkokalenterin tai kuukausikalenterin tai 2 viikon kalenterin siitä, että mitä sinun markkinoinnissa minäkin päivänä tapahtuu. Ja koska sitä pyörää ei kannata keksiä joka viikko ja kuukausi uudestaan, niin se kalenteri kannattaa olla semmoinen, että se voit viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen noudattaa sitä samaa kalenteria niin kuin pääpiirteissään. Totta kai voi olla jotain poikkeuksia, niin kuin vaikka joku jouluaatto, jolloin se kalenteri ei menekään niin kuin se niin kuin normaalisti menee, ja se on ihan ok, ei tarvitse tavallaan niin kuin ihan orjallisesti sitä noudattaa, mutta semmoinen, että kun se rullaa niin kuin silleen perusarjessa, niin se pystyt aina noudattaa samantyyppisenä sitä kalenteria. Minä itse esimerkiksi käytän 2 viikon kalenteria tai 2 viikon sykliä, koska mulla on tällä hetkellä niin, että joka toinen viikko tulee tämä YouTube-jakso, podcast-jakso ulos, niin silloin se YouTube-julkaisuviikko on pikkusen erilainen sisällöltään kuin sitten se kakkosviikko. Niin minä käytän tämmöistä 2 viikon sykliä. Sulle voi toimia viikon sykli, sulle voi toimia kuukauden sykli. Mieti, että mikä sopii siihen sinun arkeen. Mutta tässä esimerkissä nyt, jos lähdetään purkamaan, että mitä täällä tapahtuu tässä kyseisessä viikkokalenterissa, niin täällä on siis valittu ensinnäkin 3 sisältöteemaa, mistä minä puhuin edellisellä videolla. Minä linkkaan, eli se on se osa 1, minä linkkaan sen tuonne tämän jakson kuvaustekstiin, eli klikkaa sitä, jos haluat, jos et ole vielä katsonut sitä ykkösosaa, missä puhutaan sisältöteemoista. Mutta siis on päätetty 3 sisältöteemaa, joista meidän yrityksen markkinoinnissa puhutaan. Ja kaikki meidän sisällöt silloin pääpiirteissään uppoaa jollain lailla näihin 3 kattoteemaan. Ja sitten nämä teemat on sitten laitettu tänne sisältökalenteriin. Eli ihan ekana meillä tulisi maanantaina joku pitempi sisältö, laajempi sisältö teemasta 1. Se voi olla esimerkiksi YouTube-video, podcast-jakso, blogiartikkeli, sähköpostilistallekin voi laittaa pitkän viestin. Se voi olla pitkä LinkedIn-artikkeli, jos olet vaikka asiantuntija, niin siellä voi julkaista tämmöisiä artikkeleita. Mutta joku tämmöinen laajempi sisältö nyt tässä kyseisessä esimerkissä. Ja sen jälkeen meillä maanantaina tulee myös Reels-video, joka on leikattu tästä nyt YouTube-videosta, vaikka tässä esimerkissä. Eli meillä on YouTube-video, ja siitä on leikattu sitten pätkä, ja se julkaistaan maanantaina myös sitten Reelsinä Instagramissa ja Facebookissa.
Ja sen lisäksi sitten tämä video julkaistaan blogiartikkelin muodossa omilla nettisivuilla. Eli nämä on nyt maanantain 3 sisältöä. Ja niin kuin näet, niin nämä on kaikki käytännössä samaa sisältöä. Eli tämä ei ole 3 erillistä sisältöä, vaan tämä on sama sisältö, joka on vaan editoitu 3 eri muotoon. Eli tämä kannattaa aina muistaa markkinoinnissa, että kun sulla on se sisältökalenteri, niin sinä et tee niitä kaikkia sisältöjä alusta asti, vaan mieti, että onko sulla joku semmoinen isompi sisältö. Sen takia minä yleensä suosittelenkin tämän niin sanotusti isomman sisällön tai niin sanotun hero contentin julkaisemista, jotta sitten sulla on joku tämmöinen iso tavallaan pääsisältö kullekin viikolle, josta sinä sitten voit jalostaa useamman pienemmän sisällön eri kanaviin. Niin sinun ei tarvitse tehdä tavallaan tosi montaa erilaista pientä sisältöä. Tämä sopii tosi hyvin asiantuntijayrittäjille, palveluyrittäjille, semmoisille, joilla on tavallaan jotain sanottavaa niiden yleisölle, se hyödyttää jollain lailla sitä omaa yleisöä, jolloin voi tehdä esimerkiksi niitä YouTube-videoita tai blogiartikkeleita. Ja tosiaan, niin kuin ehkä arvasitkin, niin tämä on esimerkiksi se, mitä minä käytän. Eli mulla tulee YouTube-video tai podcast-jakso, minä julkaisen sen myös omilla nettisivuilla tekstimuodossa, siitä voi sitten myös valita, että se voi kuunnella Spotifyssa tai YouTubessa katsoa. Ja sitten minä leikkaan siitä Reelsia pitkin viikkoa Instaan, Faseen ja YouTube-shortseihin. Eli minä käytän sitä yhtä ja samaa. Myöskin tulen käyttämään tätä videota niin kuin monen eri sisällön luomiseen. Sitten tässä meidän esimerkissä, tämä ei muuten ole siis minun sisältökalenteri varsinaisesti, mutta ehkä jotain samankaltaisuutta tässä kyllä ehdottomasti on. Eli palataan tähän meidän esimerkkiin. Eli tiistaina sitten meillä tulisi toinen Reels-video tästä YouTube-videosta. Eli taas julkaistaan Instagramiin, Facebookiin, YouTube Shortsia kannattaa myös käyttää, koska samat sisällöt sopii sinne. TikTokkikin on hyvä lyhyt video paikka. Linkkarinkin voi julkaista ehdottomasti videoita, mihin sitten ikinä tuntuukaan, että sen lyhyt video voi tunkea, ja missä sinun asiakkaat on, mikä on siellä sinun kanavavalikoimassa, niin kannattaa käyttää näitä samoja videoita. Eli tiistaina meille tulisi toinen Reels, joka on leikattu tuosta maanantain pidemmästä sisällöstä, ja sitten tulisi myöskin tämmöinen LinkedInissä tämmöinen tekstimuotoinen versio. Eli se voi olla esimerkiksi tuosta maanantain blogiartikkelista joku pätkä tai mikä sitten sopiikaan siihen sinun yrityksen markkinointisisältöön. Niin LinkedInissä voisit julkaista tämmöisiä vähän pidempiä tekstejä. Sitten keskiviikkona meillä tulisi karusellipostaus, joka sitten olisi siitä meidän sisältöteemasta numero 2. Eli käytännössä nyt maanantai ja tiistai olisi menty sillä teemalla 1, koska tuo pidempi sisältö olisi sitä. Nämä voisi vaihella, ei tarvitse mennä näin, mutta tässä esimerkiksi nyt menee. Sitten keskiviikkona me sitten tehtäisiin karusellipostaus tai kuvapostaus Facebook ja Instagramiin tästä teemasta 2. Ja sen lisäksi sitten me poimitaan tuosta meidän maanantain pidemmästä sisällöstä taas joku tekstinpätkä ja lähetetään se viikkokirjeenä meidän sähköpostilistalle ja tehdään näin sähköpostimarkkinointia. Sitten torstaina meillä tulisi Reels-teemasta 3, eli kun meillä olisi valittuna 3 sisältöteemaa siihen meidän markkinointiin, niin kuin puhuin siellä osassa 1, niin niitä on hyvä olla semmoinen 2-4, eli ei ole pakko olla just 3, mutta tässä esimerkissä nyt on 3, ja tehdään siitä Reelsi edelleenkin Instagramiin, Facebookiin, ja voi käyttää myös tosiaan niitä muita kanavia, kuten YouTube Shortsia tai TikTokia. Perjantaina voisi olla taukopäivä, ei ole pakko olla, mutta tässä esimerkissä on. Ja sitten taas lauantaina me palattaisiin teemaan 2 ja tehtäisiin siitä aiheesta Reelsi taas meidän somekanaviin. Eli niin kuin sanoin, tämä ei ole mitään rakettitiedettä. Tässäkin on jo aika paljon sisältöä, eli tosiaan mieti, että kävisikö esimerkiksi tällainen rakenne sinun markkinointiin, vai olisiko joku muu rytmi tai mitkä kanavat ylipäätään sulla on käytössä. Ei tietenkään tarvi olla just nämä kanavat käytössä. Mieti, että mistä sinä oikeasti tavoitat ne sinun asiakkaat, missä ne viettää aikaa, mistä ne saa kiinni, millä lailla ne käyttäytyy, jotta sinä voit oikeasti sitten tavoittaa ne. Tänne kannattaa ehdottomasti sitten lisätä, jos sinä käytät, sä oot vaikka paikallinen, sulla on kivijalkaliike tai sä oot palveluyrittäjä, jolla on toimipiste, niin sä saat käyttää vaikkapa jotain paikallislehtien mainontaa tai sulla voi olla vaikka radiomainontaa, telkkarimainontaa, mitä ikinä, riippuen siitä, että millainen se sinun yrityksen tarve ja kohderyhmä on. Niin tee semmoinen listaus siitä, että mitä kanavia sulla on käytössä, ja sen jälkeen kirjoita ylös
päivä päivältä, että minä päivänä tapahtuu kussakin kanavassa, jotta sinä sitten saat itselle selkeytettyä, että minkälaisia markkinoinnin sisältöjä sinun pitää oikeasti tehdä. Koska ilman tämmöistä kalenteria, niin siihen tavallaan koko ajan olet vähän semmoista, että no, pitäisi julkaista jotakin ja koskahan sinnekin on viimeksi postattu, että pitäisiköhän tehdä jotakin. Eli jos sulla ei ole tätä kalenteria, niin se menee semmoiseksi vähän räpeltämiseksi ja lennosta tekemiseksi, kun sulla ei ole mitään suunnitelmaa. Mutta kun sä teet tämmöisen selkeän kalenterin, niin silloin sä tiedät aina, että okei, nyt minä voisin tehdä vaikka ensi viikolle nämä sisällöt. Ja kaikkihan voi ajastaa. Joka ikisessä markkinointikanavassa on jonkinlainen ajastustoiminto, eli sä pystyt kaikki ajastaa ennakkoon. Jolloin sä myöskin säästyt siltä, että jos siellä eletään nyt vaikka keskiviikkoa vaikkapa, ja sitten sulla on ihan hirveän kiireinen päivä, ja sä oot silleen, ai niin joo, minun piti kuvata se reelsi tai tehdä se postaus, ja sieltä vaan ehi. Ja sitten yhtäkkiä sinun markkinoinnissa ei tapahdukaan mitään, koska sulla on kiireinen päivä. Tähänhän sinun ei kannata. Tämä on semmoinen tosi paha sudenkuoppa, mihin helposti tavallaan jää sitten jumiin. Eli sinun kannattaa ehdottomasti tehdä niin, että sulla on vähintään viikkopuskuria, mielellään vaikka parikin viikkoa puskuria tai parhaimmillaan jopa kuukausipuskuria. Eli se tammikuun alussa vaikka ajastat kaikki helmikuun sisällöt ja olet tehnyt kaikki valmiiksi, sulla on kaikki kuvattuna, editoituna, kirjoitettuna ja ajastettuna jo tammikuussa. Se on aivan ihanne tilanne, mutta alussa siellä voit lähteä tavoittelemaan edes vaikka semmoista viikon tai 2 puskuria. Eli toisin sanoen, että tällä viikolla sinä teet joko ensi viikon tai sitä seuraavan viikon sisältöä. Silloin, vaikka sulla nyt olisikin yhtäkkiä kiireinen päivä ja et kerkeäkään tehdä niitä juttuja, niin sulla on silti se markkinointi siellä pyörimässä, koska sä olet ajastanut ne jo pari viikkoa sitten tai edellisellä viikolla. Eli toivottavasti saat tästä ajatuksesta, tästä puskuriajatuksesta kiinni. Eli ei kannata tehdä sille lennosta, vaan tehdä niitä sisältöjä ennakkoon ja ajastaa niitä. Me varmaan teen myöhemmin vielä erikseen videon tuosta ajastamisesta, että miten se toimii eri kanavissa, jotta sitten, jos et ole ikinä ajastanut postauksia, niin pystyt sitten nähdä, että miten se tapahtuu. Se on tosi helppoa oikeasti. Esimerkiksi Facebookilla tai Metalla on siis oma sisältökalenteri siellä Business Suiten puolella, missä sinä niin kuin suoraan näet kalenterinäkymästä, mitä sulla on tulossa, ja sinä pystyt sieltä ajastaa oikeastaan kaikki. Sinä pystyt ajastaa reelsejä, tavallisia postauksia, tarinoitakin. Niissä on pikkusen eri toiminnallisuuksia, ja esimerkiksi vaikkapa Instan nämä reelsien tekstitykset ei ole käytössä siinä tietokoneversiossa, niin kuin samalla kun ne on kännykössä, mikä on kyllä harmi. Ehkä toivottavasti ne joskus tulee, mutta kuitenkin se ajastaminen onnistuu, niin minä voisin tehdä siitä sitten myöhemmin erillisen videon. Okei, eli toivottavasti tämä tehtävä antaisi sulle pontta siihen, että sinä pystyisit tehdä itsellesi tämän markkinoinnin selkärangan, eli sisältökalenteri. Ja niin kuin sanoin tuossa videon alussa, niin älä ota stressiä nyt tästä kyseisestä esimerkistä, jos sinusta tuntuu, että tässä on vaikka ihan liikaa sisältöä tai että sinä haluat tehdä YouTubea. Se on ihan ok. Valitse ne kanavat, mitkä on sulle realistisia ja mitkä sopii sinun markkinointiin, sinun kohderyhmälle ja sinun arkeen myöskin. Koska on tosi tärkeää, että sinä valitset ne kanavat sillä lailla, että sulla oikeasti tulee tehtyä ne markkinointijutut. Eli ei kannata varsinkaan siinä, kun lähtee vasta liikkeelle, niin valita semmoisia sisältömuotoja tai kanavia, että sä tiedät, että sä vain saa niitä tehtyä, koska sä et vaikka osaa vielä jotakin. Mutta samaan aikaan minä haluaisin sanoa tämmöisen rohkaisevan asian, että jos sä vaikka tiedät, että Reelsit on sinun kohderyhmälle tärkeä ajanviettotapa ja luultavasti sinä saisit hyvää näkyvyyttä ja tulosta tehtyä sitten niillä Reelseillä. Ja nyt sulla on semmoinen fiilis, että sinä et vain osaa. Tai se voi olla joku muukin. Otetaan nyt Reelsit esimerkiksi, mutta se voi olla joku muukin sisältömuoto. Ja nyt sulla on semmoinen fiilis, että et sinä vaan pysty, että sinä osaa editoida videoita tai sinä et osaa tekstittää niitä, niin mieti, että mikä olisi niinku helpoin tapa aloittaa se. Eli jos vaikkapa, mulla oli esimerkiksi tuossa yksi sellainen asiakas, joka murehti sitä, että kun hän ei osaa vielä tekstittää niitä videoita tai ei ole vielä kokeillut niitä ohjelmia, millä voi tekstittää videoita, niin minusta siinä tapauksessa silloin ne videot julkaistaan ilman tekstiä. Koska jos tavallaan ennen kuin on julkaistu yhtäkään videota, niin pelkää jo sitä teknistä prosessia, niin silloin pitää miettiä, että mikä on niinku se matalin kynnys, minkä yli voi astua, jotta tämä homma tulee tehtyä, koska se julkaistu on aina parempi kuin se, että sinä jätät sen tekemättä. Ja silloin,
kuvaa joku tosi yksinkertainen video. Alussa se voi olla oikeasti huono. Niin kuin se voi olla tosi huono se video. Ja se on ihan ok. Siihen kehityt pikkuhiljaa, kun sä vaan harjoittelet ja teet ja julkaiset. Ja sä saat palautetta. Sä näet tilastoista, että mitä videoita katsotaan enemmän. Ja eli saat tavallaan suoraa palautetta myös sitten siltä yleisöltä, että mikä toimii. Niin pikkuhiljaa, kun siellä vaan sinnikkäästi teet edes vaikka sen yhden videon viikossa, mihin ihan varmasti pystyt ja ihan varmasti riittää aika, niin se opit pikkuhiljaa ja tulet paremmaksi. Ja sitten sinun täytyy vaan tavallaan oppia olemaan sinut sen kanssa, että alussa se on vaikeaa ja voi olla, että ne sinun videot ei ole hirveän hyviä. Ja me tiedän, että se tuntuu pelottavalta ja minuakin jännittää tällaiset asiat ehdottomasti. Siis edelleenkin, koska YouTube on mulle vähän vieras kanava, en ole itse tehnyt YouTubea aikaisemmin ja vasta nyt olen aktivoitunut täällä, niin tämä on mulle vähän jännittävää ja mulla mietityttää paljon, että kiinnostaako nämä ketään ja onko nämä teknisesti riittävän hyviä, koska mulla ei ole tällä hetkellä resursseja panostaa siihen, että mulla olisi joku ihan mieletön YouTube-studio, vaan minä kuvaan vaan täällä kotitoimistolla aika peruslaitteilla. Mutta se on se kynnys, minkä mä olen tavallaan itselleni asettanut, ja minä aktiivisesti niin kuin, taistelen sitä vastaan, että minä en nosta sitä kynnystä itselleni liian korkeaksi, ettei käy sitten niin, että minä en julkaisekaan jotakin, koska minä ajattelen, että en minä voi julkaista, jos mulla ei ole nyt just tosi upeata studiota tai jotain tiettyä teknistä juttua tai mikä se onkaan. Tai näiden reelsien kohdalla vaikka se tekstitys tai kuvanlaatu tai mikä ikinä. Eli lähde tekemään niin kuin, rohkeasti vaan sitä sisältöä, vaikka se jännittäisi, pelottaisi, saattaa ahistaakin jollain lailla, niin tavoittele vaikka sitä, että teet sen yhden videon viikossa, niin pikkuhiljaa siihen tulet siinä paremmaksi. Tässä oli tämmöinen minun palopuhe tai tämmöinen tsemppipuhe. Toivottavasti saat siitä voimaa. Oikeasti kaikki muut yrittäjät painii näiden ihan samojen asioiden kanssa. Siitä ei ole missään nimessä ensimmäinen tai ainoa, etkä viimeinen. Eli rohkeasti vaan tekemään, niin pikkuhiljaa sinusta tulee parempi. Jos et siihen aloita, sinusta ei voi tulla parempaa. Toivottavasti tämän videon avulla sinä pystyt ottaa konkreettisia askelia sen eteen, että sinä pystyt luoda itselle sen markkinoinnin selkärangan, eli sen sisältökalenterin. Jos et se kattonut vielä sitä osaa 1, niin me laitan tuohon linkin tuohon kuvaustekstiin, mistä pystyt klikata sinne. Eli siellä puhuttiin niistä sisältöteemoista, mistä sinun markkinoinnissa aina puhutaan. Ja jos sä haluat ihan konkreettiset työkalut ja vielä laajemmat ohjevideot tästä samasta aiheesta, niin mulla on maksuton Kanavat kuntoon haaste, jonka siellä löydät osoitteesta meerikarusaari.fi/kanavat. Ja siellä siellä saat siis ihan työkirjat ja selkeät tehtävät, että miten siellä luot itsellesi tämmöisen markkinoinnin suunnitelman ja tosi selkeän kalenterin. Ja saat valmiit Excelit, mihin voit suoraan täyttää sitä sisältökalenteria. Minä laitan senkin linkin tuonne jakson kuvaustekstiin, niin pääset sieltä mukaan. Kiitos kun katsoit.